M-radiossa tällä kertaa haastattelussa on mielenkiintoinen nuori mies, Mannistalli urheilija Pekka Kotipohja. Nyt kun Pekka eka kisat on ohi, niin mitä kuuluu tuoreelle hopeamitalistille? No, kiitos kysymystä. Hyvähän tässä, että on kisat ohi ja tosiaan hopeata tuli ja kuntoni voi olla ihan tyytyväinen ja hyvillä mieli eteenpäin tässä. Kyllä, miltä se tuntui silloin se, ehkä jopa semmoinen niin kuin ennen kisoja, semmoinen jopa ehkä kuumottavakin hehkutus varmaan ehkä sun näkökulmasta, niin miltä se niin kuin tuntui tuolla urheilijalta, että ressasko se vai oliko se ihan jees tai mukavaa semmoista, että kun oli koko ajan semmoista hehkutusta ja oli siitä niin kuin hirveitä puheita, että kyllä nyt tulee semmoinen jytinä ja jyrinä, ei pelkästään sun puolelta, vaan ehkä ulkoisilta tekijöiltä. No, minä en siitä niin edes välittänyt sille, että antaa vaan nytten puhua mitä haluan, että itse minä halusin pitää itseni yllä tuolla mediassa ja muualla, että ei sitä ole kuin pelkkää hyötyä ja ei se ole minun tekemisiin vaikuttunut millään tavalla se, että vaikka muut on puhunut ja suonut ennakkoluuloja ja muita, niin en mä sitä välitä, että sitä jollekin on ollut pettynyt se minun kunto, mikä se nyt oli ja näin tästä, niin ei se ole minulta pois. Näinpä. No se lähinnä siitä just tuosta, kun puhutaan sitä pettymyksestä, niin oliko se kakkosia sitten sulle pettymys vai menikö ne kisat niin kuin sitten, niin kuin olisi suunnitellutkin ja ootko tyytyväinen lopputulokseen, niin kuin noin, voisiko sanoa, ainahan tietenkin, vaikka olisi voittanutkin, niin varmaan parantamisen varaa on, mutta ootko tyytyväinen kuitenkin tuohon kakkosiaan? No totta kai mulla oli tavoite, että menen voittamaan. Totta kai se oli ihan siis, minä olin aika varmakin siitä, että minä voitamme. Olin todellakin varma siitä, mutta totta kai se sitten on pettymys vähän, kun ei tule tästä ekaa sieltä, että toinen sija ja vaikka kotipohja. Niin totta kai siinä oli semmoinen, että oho, eikö sitä nyt tullutkaan sitten, mutta oli niin kova taso meillä kyllä, että aivan ansaitusti Anttonsen voitti ja kaikki kunnia hänelle siitä, että kuntonimia olin tyytyväinen, se olisi voinut olla päivempi ja noin poistaa, mutta se oli hyvin viimeistelty sille, että ensimmäiset kisadietiksi, niin me ei voi sanoa, että olisi se totta kai se olisi voinut paremminkin mennä, mutta pitääpä sitä jossittelemaan. No joo, se ehkä on enää tässä vaiheessa sillain jossittelu siinä vaiheessa, että mitä olisi voinut tehdä paremmin ja ynnä muuta, niin nehän nyt on aika lailla turhaa, että nehän vaan tarjotyy korjata sitten ehkä seuraavia koitoksia kohti, mutta lähinnä sitä vaan, että oliko se niin kuin toinen sija pettymys, mutta kyllähän se varmaan tietyllä lailla on jo voitto, että aina sai itsestään kaikki irti aina, mitä oli niin kuin ennen kisoja. Sehän ja varmaan siihen lisäksi vielä se, että koska minun tavoitteeni oli vain oikeastaan tuo Euroopan mestaruuskisaa paikka ja sitten kun me sain tietää samana iltana myöhään, että me pääsin sinne, niin se vielä, että ei mitään merkitystä sille, että miten se Suomen kisa meni. Joo, no siitä olisi ollutkin tuo seuraava. On saavutettu jo ja kaikki mikä tästä eteenpäin tulee olemaan, niin se on ollut pelkkää plussaa. Se olisikin ollut seuraava kysymys tuossa sitten nuo EM-kisat, että lähinnä, että mitä odotuksia sulla tuosta EM-kisoista on ja miten valmistaudut tuohon kisoihin, että teetkö jotakin muutoksia vai mennäänkö samalla tutulla hyvällä, sanotaan näin niin sanotusti hyväksi havaitulla toimitulla kaavalla EM:iin? No tässä tavoitteethan on totta kai olla parempi siellä ja mitäpä sitä toisaalta polkupyörän uudestaan keksimme, että kun kumminkin hyvin noin meni toi tietty ja hyvään kuntoon ihan pääsittää. Mä tässä itse asiassa tankkaankin nyt vähän lauantaina tässä viikko kutsun kisojen jälkeen ja vähän radikaalimmin tankattiin nyt enemmän ja katsotaan, että sitä saa sitten sitä painetta vähän enemmän säilytettyä sinne lavalle sitten, että vähän joutuu ehkä ottamaan sinne sitten riskiä siellä EM:ssä, että riippuu vähän, kun siellä kumminkin tulee olemaan semmoista tyyppiä vastassa, että meidän siellä niin kuin koossa pärjää, koska pituusluokkaan meillä on se avoin, eli kaikki kisaa samassa, niin sitten vähän, että mitä ne arvostaa ne tuomarit siellä kansainvälisissä kisoissa, että onko se
hyvää kuntoa, vai onko se sitten mahdollisimman iso ja tämmöinen kunto, että se on vähän riskillä otettava, että kumminkin nyt mennään. Että niin, niin, mutta aikahan paine kunnolla ja sitten se riski tulee, että tuleekin kroppaan, niin otetaanko semmoinen riski, sen näkee sitten, että katsotaan. No joo, sehän aina häätyy tietenkin katsoa sitten, mitä tuleman pitää. No miten sitten tuommoinen kysymys, että sekin aina tuolla leijuu kaiken näköisissä nettikeskusteluissa ja muuta, vaikka en tiedä, ehkä varmaan, ja niin kuin sanoit tuossa aikaisemminkin, että ei ole mitään merkitystä sillä, mitä muut on mieltä tai mitä ne ajattelee, että ajattelee mitä ajattelee, ja sehän oikein asennekin pitää olla näin, että en niistä pian välittää, vaan tekee itselleen sitä työtä, mutta lähinnä tuommoista kysymystä kuitenkin, että aiotko siirtyä tuonne niin sanon tulee isojen poikien puolelle tuonne oikealle keonrakennuspuolelle. Ja jos näitä aiot siirtyä, niin onko jonkunnäköisiä suunnitelmia asiasta vai onko nyt vaan, että nämä EM on nyt ja sitten tehdään jatkosuunnitelman kisojen jälkeen ja että mitä aina niin kuin tehdään niin kuin isona, voisiko sanoa näin. Niin. Tuota, kuten tässä nyt on puhuttu siitä aika paljonkin ja muuta, että kun nämä pituus klassikissa menee meillä, kun meillä on tämmöinen hukkapätkä, niin myös antaisuissaan painaa nyt junioreissa tai tässä nuorissa saan painaa enemmän kuin mitä saa aikuisissa sitten, että jos me nyt on se 167 tyttö, niin kun me venytettiin ennen kisoja siihen sentti lisää minuun, niin sitten me saan painaa enää, jos me ensi vuonna kisaisin klassikin yleisessä, niin me saan painaa sillä se 67 kiloa tasan, kun nyt saa junioreissa 68 kiloa painaa, niin tuota kun miettii, että jos minä haluan kehittyä, minä todellakin haluan kehittyä, eikä pysyä vain se samassa. Minä ei ole mitään intressiä sitten oikein enää kisata klassikissa, koska se on vaan sitten enää, jos minun kisapaino oli nytkin 67,4 kiloa, niin okei, totta kai sitä voi olla kireempi ja näin poispäin, mutta kun nyt ollaan aika nuoria kumminkin ja lihasmassa vielä voidaan kehittää, niin minä haluan sitä rajoittaa sillä, että yritän vain klassikin rajoissa pysyä, niin kyllähän me on harkinnut sitä vakavasti tosissa, että me sitten mahdollisesti ensi vuonna kunhan nyt katsoo, miten se rupeaa kehittymään, kun tässä nyt kirvillä oltu niin kauan, että tekisi mieli oikeasti kehittyä tässä jossain vaiheessa ja katsoa sitten, että siirrytäänkö sitten kehorakennuksen puolelle, niin eipä ainakaan sitten painon kanssa sitten tuota leikkimisestä ongelmaa. Että no ei, siinä vaiheessa taivas on rajannassa. Niinpä. Taivas on se eläkeen rajana käytännössä. Ei ole tuota, kilomäärissä ei tule enää ongelmia. Että. Niin. No, tuota, tietenkin tämmöinen ehkä vähän tyhmäkin kysymys, mutta pitää nyt näitäkin aina tämmöiseen olla, että löytyykö tuommoisen podimiehelle muitakin vaatteita kuin kolitsihousut, vai onko se niin kuin arkea, pyhää, juhlaa ynnä muuta, niin sulla on aina ne sama vaatetus, että ei enää löydy vaatekaapista muuta kuin kaspihupparia tai INE, mitä sitä nyt sitten löytyykään. Niin, löytyykö sitä muitakin vaatteita kuin pelkästään urheiluvermettä niin sanotusta tai salivermettä? No kyllähän niitä tietysti jokaa tuolta kaapin pohjalta löytyy, mutta aika lailla mulle on ollut nyt, aika lailla ollut kyllä just se näitä kollareita ja muita vaatteita päästä. Ei ole enää niin. Ei ole enää tullut sitten niin näitä farkkuja käytäntöjä ja muuta, että on ne mukavimpiakin käyttänyt kallarit ja muut, vaikka pienet lihat on ja näin poispäin, mutta isolla pojallahan tulee vastaus, kun niillä ei ole farkkuja eikä muita sopivia, mutta voi kuulla, että kyllä mulle sopii vielä ne ja se on vähän aina tilanteesta riippuu, että mitä vaikutusta käyttää. Aivan. No hei, tuossa yksi kuuntelija käski kysyä tai aina lähinnä laittoi tuommoisen kyselyn, että minä tiedän kyllä, että olet parisuhteessa, mutta jahtaako naiset nyt tänne tämä julkisuushässäkä vai saatko olla ihan rauhassa, että ei uskalla kukaan tulla juttelemaan tai ynnä muuta? Että no aina sitä tulee jotain kyselyä ja muita, että eipä tuohon oikein mitään asiassa sanoa muuta kuin, että yhden miehen näin se on. Kyllä. Homma, oikea asia. Ainahan sitä saa tulla juttelemaan ja kyselemään kaikkeen. Näinpä. Eipä siitä. Kyllä. Se on sanoisi lyhyesti ja ytimekkäästi tiivistettynä näin.
No sitten sit olisi toinen vielä tämmöinen kuuntelijakysymys, että Make Oulusta haluaisin vastauksen yhteen kysymykseen, että muistan, että muutama viikko ennen kisoja kysyt arviota vapaariin ja poserauksiin, ja neuvo oli, että muutama liike pois ja huomattavasti rauhallisemmin otetaan nuo poseet, niin kysymys kuuluu sitten Makelta, että miksi et noudattanut neuvoja, koska luultavasti se nyt sitten maksoi sen yhden pisteen arvostelussa. Se, myös sitä kyllä hyöin kotona ja salilla ja kaikkialla sitä vapaaria sieltä, niin otin sitä kyllä liikkeitä pois. Ja minulla se meni tosi hyvin, kun minä sitä harjoittelin kotona. Ja se oli raahallinen, kyllä, ja meni musiikin tahti hyvin. Mutta sitten se lavatilanne, jotenkin siinä lavatilanteessa sitten se meni siihen, että kerkiäkö sitä tehdä. Ja se tuli jotenkin alitajunnasta se, että siinä rupesi vaan hoppuilemaan siihen sen poseerauksen kanssa. Ja sitten se meni vähän liian nopeaksi. Ja ei tässä, sitten on tuon EM-mää kohti, niin nyt on mennyt sitä hiottu tässä monena päivänä, ja sitä, että saadaan se lähinnä ollut kyllä, ja varmasti sinä tiedät, ja varmaan suuri osa kuuntelijoista tietää, kenestä Makesta on kysymys, Oulusta. Kyllä. Mutta lähinnä se oli semmoinen vähän niin kuin pikkunen virne silmäkulmassa esitetty kysymys vaan, ja nähtäähän on oppimistie ja ynnä muuta, ja kaikista virheistä opitaan ja korjataan seuraavaa ja niin eteenpäin, että eiköhän se siitä homma niin sanotusti korjaannu, ja uskon, että sinä olet niin sen, mitä kuvaa on saanut ja mitä on juteltu ja mitä ennäs tietää kaverista, niin olet niin sitoutunut tähän hommaan, että teet kaikki sen eteen, että sinä olet paras ja ennäs hoijat niin kuin kuntos aina viimeisen päälle ilman minkäännäköistä edes semmoista vaihtoehtoa muunlaista asiasta. Kyllä. Mutta kiitos haastattelusta, Pekka. M-Radio toivottaa onnea tuonne EM-kisoihin ja tuleviin haasteisiin ja kaikkia hyvää elämää. Otetaan joskus sama juttu uudestaan, joskus tuossa muutaman kuukauden päästä, kun olet vähän saanut kisat ohi ja päässyt vähän tämmöiseen niin sanottuun normaaliin elämään, niin vaikka tuossa syksyn puolella katsotaan sitten, mitä isännälle kuuluu, ja katsotaan sitten, että onko suunnitelmat sitten selvät jo hamaa tulevaisuutta varten. Joo, kiitoksia vaan sulle tosi paljon sitä haastattelusta, ja kaikille faneille ja muille tukijoukoille liiketäännössä ollut mukana, ja oli tosi mukava tehdä tämä haastus, ja palataan todellakin astiaan. Näin me tehdään. M-Radio kiittää ja kuittaa, ja ollaanpa kuulolla.